Hei! Moi! Ja tervetuloa katsomaan Sonjan jos sun videoita! Tänään taas reagoidaan, tänään tulee ainakin Nea taloon ja... Ja jotain. Muutakin. Jotain muuta mahtavaa. Tapahtuu. Joten... Eiköhän mennään. Joo, mennään. Videoon. Let's go. Joo, elikkä Jossu toivoo tässä jaksossa, niin... Pari vaihtoa. Ja olin oikeesti nanosekunnin ainakin tosissani. Joo. Kyllä kelpaa tonne lämpöseen nyt tässä syssy. Viimassa. Syssy viimassa. Joo, vähän tekis mieli kyllä. Ai niin, oli synttärit! Hetkinen, kun on takaisin. Isabellan. Miten mä heräsin noin nopeasti? Mä yleensä, mä nähän en tykkää aamuista. Oh my god! Yllättävässä Isabella. Kyllä. Yllätys. Miksi? Tätä täytyy tutkia lisää. Tässä syö. Se syö proroa. Tämä on kuitenkin tehdä autolaa. Ja jos me saadaan jotain hyvää herkkua. Kakku. Ihmettelin ihan itsekin, milleen mä herän. Joku vaihtaa patterin. Niin. Meidän piti vaihtaa 3 kertaa päivässä patterin. 3 kertaa. Ja yhden kertaa, kun se niin se tuli hakee lisää kakkua. Sieltä tuli noin jo. Ei jumaa! Nyt mä ymmärrän, ettei tarvi muistaa. Mikä kukaan? Mulla näkyy siinä vielä se housutkin. Ihan kauheeta. Haaraväli auki. Mieti, jos sais olla synttäriltä samoja, jos tuli ohi. Mä ei ois yllättänyt. Sori Samu. Erik, se teki ekana aamuna meille puuroa. Ootsä kuullut tätä? Ekana aamuna ja sitten meillä on ollut suolaa, niin se oli semmoista ihan könttistä. Ja sitten se oli ihan hirveetä. Siis. Moi Jones. Kun meillä ei oltu unohtu suolaa. Saarelaiset. Joskus juhannustaijat toteutuvat ja näin on käynyt ainakin miesten puolesta, sillä uusi nainen Nea on saapunut villaan. Hän tapaa kaikki saaren miehet yksitellen pikadeittailun muodossa villan katolla. Hashtag speed dating, hashtag salimimmi, hashtag kuka tekee vaikutuksen. PS, Niko on ensimmäinen. Kaikki alkoi heti veikkaamaan, jostain tuli semmoinen huhu, että se on toi Nea. Siis Nea Laaksonen. Joo, pojat siis ties, että se on Nea. Koska Eevi. Niko taisi siinä vähän pussailla. Kyllä siinä mä aistin semmoista pientä jännitystä ilmassa, että kyllä niissä saattaa olla pieni rako sitten niidenkin vahvassa tommosessa tilanteessa, missä he ovat tällä hetkellä. Ei kun aika pitkä, jos on se. Se voi valita ihan kenet vaan. Jos se on se. En mä siis tiennyt ne ja mä vaan spekuloin poikien kanssa. Mä siis en tiennyt. Pikkasen hermostuneelle Jossu vaikutti, mutta... Me oltiin Sonin kanssa kyllä eniten hermostuneita. Yllättävää sinänsä. Okei, on kaikki muutkin! Oli Elvikin paha! Jännitysasteikossa jännitys on varmaan 9/10, eli aika korkea. No joo. No niin. Nyt mä haluan kuulla, mitä nää on puhunut täällä. Aika siirtyä. Antti laulaa! Ai Nepsu näyttää kauniilta. Mä olin just sanonut, että Nea on niin kauniin. Niin. Mun nimi on... Aika kiinni. Oho. Ja otetaan sitten Samu sisään. Sonjan pari. Joo, meillä on mennyt Sonjan kanssa tosi kivasti nyt siitä, että kun Sonja tuli. Joo. On hyvä fiilis Sonjan kanssa. Et ole enää kortit avoinna, vaan onko sulkenut kaikki vai? No ei, mä nyt tiedä. Eikä täällä ikinä suljeta kaikki. Aijaa.
Joten näyttää klikkaavan aika hyvin, se on tärkeää. Joo, se on kyllä kiva. Just tuntuu niinku hyvältä olla lähellä. Niinpä. Okei! Sehän oli hyvä. Niin no ihan puhu ihan hyvin tuolla treffeillä, mutta sitten kun me kyseltiin tuossa alhaalla niiltä, niin sitten oli se ja alkoi lietsomaan. Rakkaudesta. Ja... Rakkaudesta? Joo. Miksi? Tota on laava aivan. Onko tää liittys kukaan laittanut ihastuskorttia skeihin vielä? Ei. Ei, mulle uhkailtiin, että ihastuminen on lähellä. Mullekin uhkailtu. Mulle uhkailtu tälle illalle uutta pommia. Uhkailtu? Ai me! Mikä se on? Joo. Jaha. Tosi hyvältä näyttää tällä hetkellä, mutta... Se on niinku semmoinen säätövaihe periaatteessa. Hyvältä tuntuu ja mennään eteenpäin, katsotaan. Säätövaihe. Samu siis yllätti kaikista eniten. Mä jotenkin ajattelin, että se ei olisi yhtään mun niinku, tyyppiä, mutta kyllä se nyt taitaa olla. En mä tiedä, se on kun silloin Sonjan kanssa niin semmoinen vahva side siinä, niin siihen väliin on tosi vaikea mennä. Mutta pitää vähän selvitellä, että onko kortit vielä auki vai onko ne ihan kokonaan kiinni. Silleen voi sanoa, että mun tyyppiä, mutta niin kuin, en mä ikään olla pareita vaihtamassa silleen. Hyvä Niko. Joo, sama. Mä oon hyvin itse. Mä oon varma mun fiiliksistä ja mä tiedän vaan mun omat fiilikset ja mä oon sanonut ne sille. Yeah. Että mä en usko, että mun pää oikeesti enää kääntyy. Tiedätkö sen tunteet tulee voimistua ton takia? No toivottavasti ja mä toivon. Ja niin, eikö tää ole vaan hyvä? Joo! Jos sä valitsis Samun pariksi, sitten niin näkisitte oikeesti, että minkälaiset teidän tunteet on. Tai siis se on mun mielestä sit kun ei oo pari. Missähän mä viitän? Se on niin, siis siinä ja on, jos siinä näkee. Pau, voitko vähän aktivoida Nikoa ja Samua? Tee vähän jotain, se on vähän fastimoituu. Ei enää niin pahasti. Ja vihjaa niille, että jotain, että ne tulis kivempi fiilis, että ne vois vaikka... Oltiinko menossa treenaa? Kyllä tekin haluaisit, jos tänne tulisi joku, ja sitten jos vaikka Niko oikeasti sanoo, että se on suoraan mulle. Niin, ja siis sama. Niin. Mm. Että tulisi niinku varmempaa. Ne haluaa pitää meidät varpahilla. Se oli totta. Mulla on niinku paha ennen. Mulla onkin jo paha aavistus. Turha. Ihan turha. Tiedätkö? Turha. Ei mulla olisi tämmönen olo, jos mua ei oikeesti, tiedätkö, kiinnostais paljon. Mua itteeni jopa ärsyttää, että mua ärsyttää. Niin. Mä en haluaisi, että mua ärsyttää. Ollaan me kyllä aika psykopaatteja. Vähän me ollaan. Epävarma fiilis. Mutta en mä jotenkin... En mä näe, että on mitään syytä. Me just yteltiin sen kanssa Voi raasu, Ronja. Sun tänne kahdestaan ja se on koko ajan ollut. Mä olin kateellinen. Mitä sä sanoit? Että Niko otti sut juttelee ja oli sulle silleen, että ei oo mitään hätää. Ok. Oliks tää niinku kysymys oikeesti? Jotkut sanoit. Niin, no kun mulla ei siis yleensä on ollut pitkät bruneet, pitkähiukset. Vähän on niin. Mutta mikä se nyt niinku sun Samu ja Niko. Mulla on kuitenkin lähtökohtaisesti vähän erityyppisiä tai erilaisia, niin sit mä ajattelin, että on mitään järkeä. Ja... Se on niinku tosi eri tyyppinen, mitä mä deittailisin ulkomaailmassa. Niin. Ja se on ollut se isoin kysymysmerkki. Teidän väliin ei ole niin mahdoton päästä, vai? Ne ei se mikään mahdottomuus ole, mut voi se. Vaikeeni. Aha! Käsitys teistä on se, että se on niinku tämmönen. Niin. Et siitä ei niinku, sinne ei pääse väliin. Ei se ihan noin oo. No ei se. Kyllä tässä niinku molemmat ei oo mistään varmoja vielä ja... Hyvä olla lähellä, semmoinen turvallinen olo. Mä en tiedä tällaisesta keskustelusta. Niin. Mä näin, kun ne jutteli tossa. Mä kävelin tosta ohi. Tiesitkö, mitä ne puhuu? En. Niin. Mikä fiilis? Hyvä, mikä fiilis sulla? Te ootte ihan paniikista tänä ilossa. Aivan turha. Ne pyysi mut juttelemaan, sit se meni sit ohjelmaan.
Ai, se on tullut kivalta. Paniikin se Jossunkaan. Miet aina tälleen niinku, tiiäks? Meet lokeroitiin niin, yhdeksi niin. Ihmiseksi. Se on Jossu ja Sonja, Sonja ja Jossu. Tuliko tänne hengainen Emilin kanssa? Hyvä! Myös sitä. Totta kai mä hyvä Sonja. Mä olin... Mut ei voi laittaa tolleet. Sä pölypäällä. On. Mä olin vihanen. Niinhän tulla pisti muutaman naisen sekaseen mielentilaa. Mutta tota... Ketähän vihjata? Kaikilla naisilla. Sanoin tytöille, että nyt mun sekoaminen tapahtui 8 päivää siihen meni. Meillä oli mielenterveysjouta. Sekoaminen tapahtui oikeesti jo ensimmäisenä päivänä. Olette kyllä niin läpi jo, ja nyt te vaan sekoilette yhdessä. Niin, ja kun se on paha, kun me aletaan lietsomaan toisia. No niin, on siis. Saamu on kärjessä kyllä noista vaihtoehdoista tällä hetkellä, mutta saa nähdä, kun sillä vissiin on tänäänkin ollut Sonjan aika hyviä keskusteluita, ja ne on lähentynyt niinku. En tiedä, saako nähdä, että onko ihan tuhoon tuomittu juttu tähän. Jos sä kosket mun paria, sun tahtoi sinne. Miten tällainen on tässä? Itä on tuon koko päivän Jossun kanssa. Mun ilmemmalle. Ja ehkä Sonjaan ja Jossuun aika paljon. Ja monesko kerta tässä jaksossa? Ylläri! Ne oli kärkenä, Niko ja Samu. Perinteinen kaksikko aina kärjet. Joo. Siinä olisi terävä, kun nappais ton Nikon tosta. Jos sä sanoit, että se on se ottaisi. Mut kuulemma nyt, kun tutustuu enemmän Nikoon, niin ei enää niinku tunnu siltä. Mut että ne jää kiinnostaa eniten Samu ja Joona. No että kyllä sen mun mielestä pitäisi mennä silleen, että mitä enemmän oppii tuntemaan, niin sitä enemmän haluaa luontaisesti tehdä toiselle niitä pieniä tekoja. Ja koska tietää, että toiselle tulee hyvä mieli siitä. Niin, ja toi oli paras keskustelu, mitä meillä on koko 3 viikon aikana. Siitä ei näytty mitään sitä keskustelusta muuten. Totta. Ussa ehdoton top 2. Ilme! Toi oli yllättävä. Toi oli yllättävä. No oli. Se oli pitkää suudelma. Mihin se menee? Meillä on varmalle top 1. Mitä? Pussas kyllä joo. Nea. Pelissä mun mielestä on ihan ok. Totta kai ei se nyt ole silleen kivaa katseltavaa. Sä oot käynyt suihkussa. Niin, no joo, siitä tummat silmälaiset. En ole nukkunut 24 viikkoa. Ei! Joo. Oh! Suu auki! Ja viimeisenä suullaksikko. Sä oot tolleen vattehelle. No sekoitetaanpa vähän. Oh! Finaali. Hyvä Elvi! Mä menisin kaatua tässä pusussa, kattokaa. Ja siis mä olin niin järkyttynyt, niin mä horjahdin. Katoppa. Niin ustakin! Sä villa hyppin tälleen. Toi oli oikeesti yksi parhaista illoista. Niin oli. Tänään, kun uusi nainen tuli taloon, niin olin mä tosi jännittynyt ja ehkä vähän stressaantunutkin siitä. A little bit. Seffe! Siis, tää kuuluu Hupimajaan tää laulu haastattelujen joo, aikana. Joo, siis ulos asti kuuluu. Voin käydä kattoo. Älä kysy tänne. Kysy tänne. Et haluu syödä. Pojat! Moi. Haluatko olla yksin vai haluatko seuraa? Mä et tiiä. Söpä kun pojat tulee vain yksi kerrallaan sieltä. Ihanaa! Mun sydän sulaa! Moi pojat! Kiitos! Tässä oli jaksossa tunteita, oltiin täällä, oltiin tässä. Huhhuh, paljon tunteita. Nyt on siis... Nyt on taas nähty kaiken muista. Joo. Jatketaan taas ensi videossa. Kiitos kun katsoitte. Kun katsoit, muistakaa tykätä ja tilata kanava. Hei!